Saattaa videolla. Ei. No niin. Oh, nää kautta pitäis tovettaa. Joku saa mennä alakerrasta, kun Kato, sä tulet täältä, sinäkin täältä. No, mut ei saa etuviisto katsomista. Itse asiassa on tää kaksi kautta. Nyt näkyy valot jo. Ei oo. On. Tästä kun ottaa. Nyt tulee. Se kautta. Ei. Kiperiasusi. Lyhyt, ei kolme kautta.